Sehän siinä oikein, että tietynlainen haaste edessä, niin silti pitää olla aika viisas ja silti tosi kova kuitenkin, että täytyy lähteä rohkeasti pelaamaan, mutta ei tyhmästi. Että se on iso avainsana, että maalin teko on tietysti tärkeässä osassa ja siihen kaikki liittyvät tukitoimet on tärkeitä tänään. Että tehokkuus ja kuitenkin viisaus, niin siinä olisi avainsana tälle päivälle. No, he pelaa vähän erityylistä jääkiekkoa, mitä nyt ollaan liigassa totuttu pelaamaan. Ja siinä onkin se just se haasteen paikka, ettei hölmöile siinä, että kuitenkin kaveri todennäköisesti pelaa vähän sitä vanhempaa trap-kiekkoa. Ja siinä pitää kuitenkin olla viisas, että pystytään viisikolla hyökkäämään, ettei mene semmoiseksi yksittäiseksi pistoiskuksi sinne. Että se on kuitenkin nyt pieni muutos siihen ja pitää vaan olla viisas ja kova. Että vähän erilainen peli tulossa. No, totta kai ollaan tuloksellisesti pelattu hyvin nyt, että totta kai siellä on aina vähän jotain viilattavaa ja sen takia jokainen peli on aina uusi paikka parantaa ja yhtä lailla tässä on meillä paikka parantaa taas edellisestä pelistä ja tuoda sitä hyviä asioita sieltä mukaan ja tietysti paikata niitä huonompia ja mikä se parempi nyt, kun on vielä pelinä vähän erilainen, mitä ollaan totuttu pelaamaan ja katsotaan, että miten pystytään sopeutumaan.